Hei vaan kaikki höpönassut ja kullanmurut. Nyt se aika on koittanut. Pesäkallion kesäteatterin pääosan esittäjä julkistetaan. Tervetuloa Pesiksen piinapenkkiin pääosan esittäjä. Kiitos, kiitos. Kuka te olette? Mä oon Mikko Laine, mä oon 25-vuotias näyttelijä-opiskelija, alun perin kotoisin Vantaalta. Onks Lahti hyvä kaupunki? Lahti on hieno kaupunki. Haluaisitko sinä olla lahtelainen? Totta kai. Eikö Lahdessa ole paljon kauniimpia naisiakin kuin Vantaalla? Kyllä. On. Paljon. Eikö se ole niin, että sä olet ollut teatterikorkeakoulun tarkkailuluokalla? Näin, juurikin näin on. Kyllä. Onko minulla kauniit silmät? Erityisen kauniit silmät. Mikä sä oikeasti oot miehiäsi? Mä olen mies, joka ei osaa sanoa ei. Mikko, onko hienoa, että sä pääsit Pesikselle? No onhan se nyt hienoa. Hyvät naiset ja herrat, hyvät naiset ja herrat, pääosan esittäjä Mikko. Haluatko sä suudella mua? Tietysti. Mies, joka ei osaa sanoa ei. Pistäis poikki.